Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tänään kokeillaan vähän tämmöstä uudempaa formaattia. Vapaata kommentointia, koska tuohon käsikirjoittamiseen menee aivan hirveästi aikaa ja mulla on ollut aikamoinen writer's blokki ja no, mulla on oma kotitaloprojekti kesken ja paljon muutakin. Niin vetän tälleen vapaalla käellä ja tänään olisi vuorossa tämmönen nettipoliisi vuonna 2050, josta on nyt tullut aika rujoa kritiikkiä ainakin liberaalipuolueen suunnalta ja aika monelta muulta. Ainakin mun somekaverilta, jotka millään tavalla haaveilee nettineutraliteetin ja tietynlaisten vapausaatteen arvojen puolesta, niin kurkataanpa mitä poliisi on meille oman YouTubensa tarjoilemassa. On vuosi 2050 ilmeisesti. Marko Fors on pysynyt nuorekkaana ja nettipoliisi kattelee ilmeisesti Suomen kartta. Siis onko meillä vuonna 2050 poliisin visioiden mukaan tämmönen automaattinen valvontajärjestelmä, joka ilmeisesti lukee ihmisten nettilähettämiä viestejä ja niistä joku algoritmi seuloo esimerkiksi kiusaamistapaukset ja lähettää siitä sitten poliisille viesti. Kalle kiusaaja luonnollisesti asuu Hönölässä, koska kiusaaminen Hönöä, mutta alright, eli tässä on niinku valmiina rangaistusasteikko. Ilmeisesti koneen lukitus. Teleporttas. Nyt aletaan olla... Ok, teleporttasta mä ootan ja Marko miettii. Sinäkin oot sellainen läski paskatapa. Noni. Ok, on tämmönen perseestä, mä nyt sitä sano. Mutta ei tää nyt oikeuta mitenkään tämmöstä massavalvontaa, jossa poliisi ilmeisesti valvoo kaikkien ihmisten kaikkea nettiliikennettä ja seuloo sieltä potentiaalisia rikoksia. Katsotaanpa. Kallella on kyllä kiireinen ilta ranneliikkeestä päätellen. Noniin, ja koneen lukko, Marko päätti. Se on siinä, nyt loppu Kallelta. Vanhemmille ja sosiaaliviranomaisille. Ok, jos nuoret perseilee, niin totta kai vanhemmille täytyy ilmoittaa, en tiedä onko sosiaaliviranomaisille joka jutus, mutta se edelleenkin, että tää tapahtuu keskushallinnon toimesta. Poliisi valvoo kaikki. Aika hurja visi. No niin. Nyt mennään sitten. Vaikka kyllä sanoa, että mä väitän Kallen silmäalusista päätellen, että Markolla olisi kyllä todennäköisesti jonkinlainen huumausaineen rikoskin tässä ehkä tutkittavana ennemminkin kuin joku kiusaustapaus. Että Kalle on pekkaan, että muutama yö on mennyt kyllä pirin voimalla. Uskalla väittää. No niin, päivä hyvää työ on tehty. Ah, ei olekaan. Virtuaalilasit Martsolle päähän. Siellä on rikoksia näköjään yllin kyllin. Tunnistettu. Lapseen kohdistunut seksuaalirikos käynnissä. Lisää kuvia, intiimitkin käy. Mä voitais vaikka tavata, että ihan... Vaikka tänä iltana voitais mennä ajelluttaa jotain. Hei, haloo, enhän mä tunne sua, minkä ikään sä oot, missä sä oot. Noniin, alright. Onhan tää, siis, ei tietenkään kukaan varmasti millään tavalla hyväksy tämän tyyppistä käytöstä, mutta silti. Oikeuttaako tämä jotain massavalvontaa? Ei. Ei missään tapauksessa. Noniin. Kreepylästä lähetään teleportilla nyt ilmeisesti. Rats vaan. Ja suoraan. Aika vaan. Ja tässä on nyt ilmeisesti oikeita rikoksia ja mainos on tulossa päätöksessä. Juu. Kyllä Markolla jumalauta saa. Kannan vastuusi vanhempana lapsesi. No siis tää on totta. Totta kai vanhempien täytyy pitää huolta lapsensa
sosiaalisen median käytöstä. On paljon semmoisia juttuja, mitä mun lapsuudessa vanhempi ei tarvinnut niin ajatella, ei tarvinnut huolehtia. Mutta jos tämä on poliisin visio vuodesta 2050, niin on se nyt saatana oikeasti. Tämmöinen massavalvonta. Siis mulla tulee semmoinen mieleen, että kaikki nämä uudet lait, nämä niin kuin tiedustelulait ja mitä tahansa tässä on pikkuhiljaa ajettu vuosien varrella menemään, nettivalvontaa ja muuta, että se johtaa, että poliisin visioissa on tämmöinen dystooppinen valvontakoneisto, jossa automaattisesti kaikkea nettiliikennettä valvotaan, ja siitä menee aina sitten ilmoitus viranomaiselle, joka siellä sitten kaikissa viisaissa päättää, että kenet hän teleporttaa suoraan linnaan, ja kenen koneet laitetaan lukkoon, ja siis ei, siis tämä ei millään tavalla ainakaan meikäläisen silmissä lisää luottamusta siihen, että meidän lainsäädäntökoneisto, saati viranomaiset, olisi millään tavalla puhtaat jauhot pussissa luomassa meille parempaa tulevaisuutta. Mietitään vaikka nyt tätä Mika Myllylän keissiä, Anneli Auerin keissiä. Siinä oli kymmeniä poliiseja, siis viranomaisia, ihmisiä, jotka istuu tämän meidän järjestelmän huipulla, joiden pitäisi olla, joiden niin kuin eettis-moraaliset käsitykset pitäisi olla niin kuin loppunsa hiottuja. Se on siellä timantteja, että ne ei murru missään paineessa. Ja silti kymmenet näistä tyypeistä, joille on annettu paljon enemmän valtaa kuin meille normaalikansalaisille, veti täysin rimaa alta, rikko meidän kaikkien luottamuksen. En tiedä, onko heitä rangaistu mistään. Ehkä heitä on, ehkä ei. Mutta miettikää, minkälaiset vaikutusmahdollisuudet, minkälaiset työkalut tämmöinen järjestelmä antaisi näille ihmisille, jotka ei pysty olemaan edes urkkimatta ihmisten yksityistietoja. Ihmisten yksityistietoja, jotka ei näiden keissien puitteissa edes kuulu näille ihmisille. Niin tämmöinen, että he vois valvoa ihmisten kotona olevia webbikameroita esimerkiksi, tai mun avovaimolle lähettämiä viestejä tai mitä tahansa, siis poliisin mahdollisuudet kiristää vaikka tämmöisiä harrastelijapoliitikkoja, puhumattakaan nyt oikeasta poliitikosta, miettikää ne mahdollisuudet. Mehän annetaan viranomaisille kaikki mahdolliset avaimet siihen, että ne pystyy kyykyttämään ketä tahansa, milloin tahansa. Minä en halua tämmöstä. Kiitos paljon. Mä en tajua, että kenen helvetin idea tämmönen mainosvideo on. Kenessä tämä herättää luottamusta? Ei ainakaan minussa. Kiitos, mutta ei kiitos. Jyrkkä ei tämmöselle. Jyrkkä ei tämmöselle visiolle vuoden 2050 dystopiasta. Ei!